No niin, morjesta kaikki taas. Täällä Olivur ja hyvää joulua nytten ainakin ekaksi. Niin, ja joulusta puheen ollen. Aion tehdä nytten, mä tein 2 jouluspesiaalia, joka toinen tulee kyllä vasta huomenna. Tai yli huomenna, sori siitä. Mut kun mä en vaan jaksanut täksi päiväksi sitä editoida sitä juttua. Mutta eka on tää, missä mä avaan FIFA 15 näitä paketteja. Mä näytän. Mulla on täällä 2 ilmaspakettia vielä jäljellä. Mutta mä näytän napsaan tästä. Yes, elikkäs täältä saa tätä mä en pakosti jaksa ostaa. Ja tässä mutta niin, 25K-pakit on nyt täällä. Mä saan näitä muutaman. Ja nyt kun on tää Futmas. Niin mä vaan näitä, mä vaan näitä 3 ja lopuilla sitten avaan muuta. Mutta ekohan aloitetaan näistä pakeista, mitä mulla on täällä. Eli avataan yksi tämmönen nytten. Ja se toinen sitten tulee oleen League of Legends tämmönen Snowdown semmonen homma. Että pelaan sitä sitten mun kavereiden kanssa ja se on vähän niinku tavallaan semmonen montaasi. Mutta joo, toinen pakki lähtee tästä. Tää on vieläkin tämmönen ilmaspäkki. Katsotaan mitä tulee. Ja Distin. Sitten tulee Paletta ja no niin. Tuli hyvä pelaaja. Mä näytän napsaan. Tämä on Neymarin lisäksi ainoa tässä pelissä, jolla niinku 5 tähden weak foot skill moves. Eli tää oli aika hyvä, mutta nämä satsit kyllä on kanssa aika hyvät. Sitten täällä on tämmönen, joo, kelpaa nämä kaikki. Tänne vaan. Jos tulisi vaikka joku Ronaldo tai Messi tai jotain tämmöstä, niin on se ihan mukava. No niin, avataan näitä tästä muuta. Oho. Ei mulla kyllä ton verran rakoisia. FIFA Pointsilla eka Futmas päkki. Tön. Eiköhän sieltä tullut mitään muuta kuin paskaa. Okei, ehkä mä en tiedä haluuks mä avata näitä, koska näitä on koska näistä ei tuu pelkkiä näitä ihmeen tyyppejä, eli näitä pelaajia. Ehkä mä avaan vielä yhden semmosen ja loput sitten noita muita. Eli tämmönen tästä. Okei. Joo, rahassa. No niin, heti tuli ihan hyvää tämmöstä settiä. Paljon sitä maksaa? Itse asiassa joo, kaikki vaan tiimiin tästä heti. 86 tuli rikki. Nää on mun ekat paketit vielä tässä. Okei, mä itse asiassa avaan yhden tämmösen vielä. Elikkäs 5 sellaista FIFA Pointsista, noin. Tää alkoi muuten hyvin. Mitä tää on? Mitä? Okei. Efton David Silva. 89 Reite. Mitä? Klubiin vaan siitä. Herran jumala. No niin nyt. Tästä lähtee vika promopäkki. Josta, mitä? Ihmettä. David De Gea. Ei huono. Wow. Ja yksi ilmanen päkki. Wow. Sitten tuo Chris. Pois. Ja sä ajattelet, että nää on mun ekat paketit, niinku silleen aika erikoista. Me saadaan yksi tämmönen vielä ja sitten meillä on vielä se yksi free pack, mikä tosta äsken saatiin. Jesus Christ. 89 David Silva. Alexis, tää nyt oli. Landon Donovan, tää on ihan tämmönen hyödyllinen pelaaja, tietääkseni. Okei, tossa me kyllä kääritään aikamoiset rahat tosta Inform David Silvasta, että se on. Taitaa tulla sitten vähän enemmän back-openingia ehkä ja näin. Mutta voisin sanoa, että tää nyt oli onnistunut back-opening.
että kiitos kun katsoitte, hyvää joulua kaikille ja onnellista uutta vuotta. Nähdään sitten seuraavan spesiaalin parissa, joka on sitten sitä lolista se Snowdown. Että kiitos kun katsoitte, moro!